Tervehdysarvon pelikansa, se on Merkur linjoilla. Tervetuloa joulukalenterin 4. luukun pariin, ja mitä sitä sen enempää höpöttelemään näitä. Spin the wheel! Sitten lähdetään katsoa. 4. luukku. Ja se on... Chicken Shoot Gold. Mun mielestä tämä kuulostaa ihan hyvältä. Joten miksei? Miksei? What the... Toontrax Development Studios. Onko nää tehnyt jotain muutakin joskus? Mä en niinku tiedä yhtään. Topware Interactive. Tämähän on kans tosi sellainen niinku maailmalla tunnettu studio. Okei. Laden. Hei, what? Bitte geben Sie die Seriennummer. Copyright 2003! Sun sägen totaimen äitsin. Eli me tarvitaan serialkia tähän niinkun. Se kyllä löytyy mulle tosta nopeeta. Ekbz. 9YMF. Mä en tiedä, onko se nyt hyvä juttu, että me saatiin tää tota noin niin... toimimaan. Voin sanoa tässä vaiheessa arvon katse, että oli työ ja tuskan takana, että me saadaan tätä nauhoitettua. Optionen! High score info. Jaroslav pa... Miten täällä voi olla venäläisiä niinku saksalaisen firmasta? Saatana vietä. Andre Bostadas Lassin Sweden Schnillainen. Multiplay. Ja jos joltain toiset löytyy chicken... Mikä tää on? Chicken Shooter Gold, oliko tää kuin sellainen? En mä tiedä. Niin go for it. Arcade mode on varmasti se. Ota muhun yhteyttä, palataan yhdessä. Tehän tästä juttu. Okei. Fuck you, chickens! Fuck you! I'm gonna kill you all. Tykkään Nardstylesta tosi paljon. Tulee Broken Sword mieleen tästä tosi vahvasti. Tuo ei vaan vittu osu. Halo? Tikka! Oh, fuck. Siis mitä mun pitää? Mikä on? Tää on... Kanat ei lennä! Get down! Tää mun ladata jostain. Okei, right click. Mä ammun sua päähän. Kuoli saatana. Mikä tää peli on? Sieltä tuli kuplia. Mä tapaan heti toisen kana... Fuck you! Kanan pojankin. Se on dynamiitti. Onks se kana? Rimpu, kato, se pesee pyykkiä siinä. Not in my yard! Tää senssi on aika veikeä tässä kyllä. Voi vaan puhuta, että ei, okay. Fuck you! Sinä! Mä en tiedä, kuinka kautta tää voi pelata. Tää on vähän sellainen ehkä niinku... Minkä takia tää haluu tappaa kanojansa? Eihän tässä oo mitään järkeä. Kill them all! You want some? Come get some! Joo. Se tappaa nyt. Näettekö se keskaria tuo kana? Näinkö mä niinku oikein? Mä en oikein tiedä mitä tässä niinku... Me kuoltiin vissi. Game over. Spin the wheel! God damn it. Commander! Conquest of American Gold. America's Gold. Miksei? Lähdetään hakemaan amerikkalaisten kulta. Tai jotain, en mä tiedä. Mitä voiko niinku tulla kaksi saman firman peliä silleen niinku peräkkäin? Topware Interactive, onko tää niinku oikeesti joku juttu? Nitro Games. Joo. Nei, siis tuo äsken oli kyllä sen verran hyvä, että ei sitä tiedä. Tiedä vaikka tämä. Commander, Conquest of the Americas! Eikö se ollut gold vielä? Siinä jotain ehkä, mä en ole ihan varma. Amerikkalaisten kulta käytiin konkueraamassa. Gold Edition, olisiko se ollut, okei. Okay. No joo, eli ei oo amerikkalaisten kultaa vaan. Onko tääkin? Mikä tää? Oh god, miksi täällä on Saksaa aika paikka? Einsatz Bilden! Spielanden! Optionen! Tutorials! Extra!
Zurugdadindos. Tää luukku. Tää oikeesti ei oo Topware Interactiven mikään niinku maksettu mainos, et niinku... Kampanga! Okei, kuka me ollaan? Okei, mä tykkäsin tuota ranskalaisia ilmeisesti. Tanskalaisia, Spanien, Portugal, Deutschland, Great Britain, Niederlande. Kyllä mä oon tanskalaisia, koska tota näin, niin eikä tätä pittu saa englanniksi mistään niinku ihan oikeesti. Mä otan Zurück, mä uskon Zurück on back. Mä oon ranskalaiset evannut te viiksien takia. Mä en tiedä, siis mä... Sillä vähän ehkä niinku sanat on ihan suoraan sanottuna. Willkommen! Tää on vittu saksaks kaikki. Mä en osaa saksaa. Kuka jätkä tää on? Tää on varoja kun näistä tekijöistä. Lieny oman pärstöön tän. Sie wurden zum Satzen von Frankensteinen Seilens hier beginnen. Wie lauten ihre Befehle? Ei ranskalaiset ei puhu saksaa. Volle Segel. Eli meidän kuuluu siis karake ja sit meillä on karavelleen kaks täällä. Anker ein Weise. Wir sind auf dem Weg, Sir. Voinko mä landata itse mit on? Das ist Entschuldigung, Sir. Okay. Das ist nicht möglich. Mä en oo ihan varma. Me löydettiin Amerikka. Eikö tää Amerikka? Onhan tää Amerikka? Onko tää Amerikka? On. Sit täällä on niinku Väli-Amerikka. Sit täällä Etelä-Amerikka. New mission! Erste Kolonie. Joo. Okei. Okay. Wichtig. Mission. Onko täällä jotain sellaista niinku, että hyväksessä? Tässä on vaan risti, mä en tiedä. 60 jotain, onko se mahdollisesti... 60, siis mä voisin kuvitella, että ehkä 60 vuorossa tai jotain, siis nyt on 2500, olisiko niinku pitää saada 60 mennessä. En tiedä, mä painan tota nappia. Klicken Sie um Halswannen aus Sierlof Lesugen. Setz die Segel. Mihin sä meet? Get your ass back. Marseille, missä on siis Marseille? Nää mitä siellä tehdä sellaista jotain. Ei se nyt varmaan täällä Amerikassa ole. Vai pitääkö meillä viedä Marcel sinne? Kuka etkö tää on? Klicken Sie um die Personen zu suchen. Schlieben. Zimmermann. Benjamin Girard. Mä edelleen häkeltänyt tästä tyypistä. Mä oon ihan varma, että on joku tämän pelin tekijöitä. Diplomaatti juttui. Ehkä jotain. Mä ollaan 7 tänä. Vittu se on vihainen. Oliko se tossa kuvassa noin vihainen? Siis kyllä mäkin olisin vihainen, jos menen 7 tänä, mutta niin kuin come on. Mä annan vuoron pois. En mä tiedä, mitä tässä pitää tehdä. Siis joo. Go. Alles in Öntrinken. Oliko tää se nappi? Mä en oo nyt ihan varma tästä, että miten mä tän teen. Siis se oikeesti helpottais aika paljon. Mä oon Empire. Total War ei kyllä pelannut. Mut niinku... Et kyllä mulla on niinku tällainen peli on periaatteessa ihan silleen semituttu. Mutta tota noin niin... Tää on Saksaa. Mä en Saksaa oikein osaa. Okei, jos mä klikkaan tota, niin se menee jonnekin. Mut minne sä meet? Myötätuuli ainakin, se on tosi positiivista. Aina sellainen perus, että piirretään laivoja tai lapsena ainakin kun piirräs laivoja, niin se on aina sen lippu taaksepäin silleen, koska näytti fiksummalta, mutta se tarkoittaa sitä, että se purjehtii vastatuulta. Niin sehän ei ole kenkään mielestä hauskaa. Me nyt lähettiin vissiin, siellä on maailman reuna. Se menee sinne. Takas Ranskaan vaan. Se... And he's gone! Siellä se menee. Mä vaan niinku pääsen itse sinne kartalla. Mut se lähti Ranskaan. Tuu nyt pois sieltä. Mä oon aika varma, että niinku vuoropohjainen kuitenkin, että mun pitää antaa muillekin valtioille chance tehdä juttuja, mut kun mä en oikein tiedä miten siis... Mä ajattelin, että se olisi ollut tää. Mut se ei oo tää. Siellä on jotain! Baltimore! Mennäpä sinne. Aye, sir. Tommekin. Siellä on Lynhaven. Okei, no nyt rupes löytyy juttu. Tortuga, jar! Voidaanko mennä Tortugaa? Tortuga, missä me mennään? I'm a sailor! Matkataan kohti... Kohti tota noin... Missä se oli se paikka? Täällä. Halo? Siellä! Se on... En tiedä kenen omistama se on. Mä nyt menen sinne. Ajan itteni ton... Ranska tulee! What up? Mä oon täällä. Sir, wir haben unser Ziel erreicht. Mä en nyt ihan täysin ymmärtänyt sua, mutta ammusta tykillä. Noin, there. Haben Sie neue Befehle für uns? Wir warten auf Befehle, Sir. Pels. Joo.
Otat vaan ne sieltä. Okei. Okay. Ehkä meidän sitten kuitenkin kannattanut tortuta. Ranskalaiset on tietyllä tapaa merirosvo itekin. Niin, meet sinne vaan. Kas siellä on. Jarr! Niillä on porkkanoita siellä. Ai että. Onko tää taas sellaisia niinku neutraaleja juttuja? Tai niinku... Tää on punaisella, mä en tiedä, se on Tanska. Voinko mä hyökätä sinne? Jean-Michel Richard! Oskot se laustaa noin? Mä mentiin Tortugaan, mä ollaan nyt siellä. Laitettiin laiva sisään. Mitä jos mä... Handelsposten. Lagerhalle. Why all the rum is gone? Meillä ei niinku mitään. Meidän paikka on ihan tyhjä. Me voidaan ottaa... Siis nää ainakin pyssyjä. Voidaan ottaa vähän pyssyjä. Anna pyssyt meille. Kiitos. Me tehtiin kauppaa. Ehkä. Ei. Annettiinko me nyt kaikki niille? Annahan täytyy varmaan. Se voi olla, että me ehkä annettiin kaikki niille. Voinko mä peruuttaa tää jotenkin silleen? Okay, that's cool. Meet sinne kaivoksille. Rupeat kaivaa siellä jotain. Diplomatic Anxious. Et nyt tuu mitään diplomatiaa. Mä oon merirosvojen kanssa täällä koitan pyöriä. Savane zombi! Larsmo Luoto. Se on se mihin me... Ranska saapui! Larsmo Luoto. Siellä me ollaan. Nyt kun meillä on oma valtio... Täällä Tortugan vieressä. Me hyökätään Tanskaan. Wir sollten bald ankommen, sir. Mikä tää on? Shipstern. Ein weiser Gedanke. Ehkä mennään täällä. Ein weiser Gedanke. Tästä tyypistä puhutaan vielä. Tää tulee oikeesti tekee huikeet juttuja. Essin. Geschwader in bereit. Wir sind auf dem Weg, sir. Anker hier setzen. Wir sind auf dem Weg. Wir haben unser Ziel erreicht. Voidaan me täällä jotain. Mähän saa valittua tää. Myös klikkaan tuota. Ei. Mitä pakeaa? Missä Tanska nyt olet? Mene sinä pois sieltä niiden ohjeiden kanssa. I don't need you. Denmark! They are coming to destroy you all! Etkö siellä karilla rupea pyörimään? Onko se nyt ampua tykillä jotain? Sinä! Ampu tykillä. We geben uns nach Hause. Niin sä meet. Et nyt vittu mee. Mitä sä teet? Kun tuut nyt tänne saatana. Tänään tulee sitä... Jakobstad. Pietarsaari. Ei Pietarsaa. Siis mitä mä voin tehdä tällä? Enkö mä voi mistään niin... Siis... Warten auf Befehle, sir. Ammu. Wir nehmen diesen Hafen ein. Joo, no nyt rupes tapahtuu. Kyl, kyl. Tuhot vaan. Sinne vaan. Noin. Mä en... Tiiä, oliko tuo... Mihin mun laivat katos? Ilmeisesti mun laivat tuhoutu silleen. Voinko mä niinku... Mut meidän laiva näyttäis olla ihan ok kunnossa kuitenkin. Meillä on vaan mitä vissiin tykkää vai sit? Eikö onhan meillä tykkää? Tai ainakin... Oha, meillä 4 tykkää. No ei mitään hätää, miksi sä ammu? Minkä takia sä et ammu? Siis mitä... Automatish... Ei, mut siis... Joo... Lähetä... Fykfinnsa elin auton... Das vision diak... Die, Kampfesvon. Mä uskon, että die voi olla aika hyvä. Schlatschwerveloren! Miksi mä voin hyökätä näitä kimppuja? Hyökkää kimppuun. Commander! Conquest of the Americas! Me ei saatu Amerikaa konkurstettua. Mä en tiedä, miten tuo laiva vetää tosta jäälauta läpi, mut... Saksassa kaikki on mahdollista. Neljäs luukku. Tiltapaikka tyhjä arpa, mutta tota noin niin... Mä en, siis se, että mulla on niinku satoja pelejä ja sit se valkkaa sieltä kaksi saman firman tai saman julkaisijan. Suoraan sanottuna aika kakkatuutos. Ei siis kyllä tääkin voi olla ihan niinku varteenotettava tota noin niin, tollanen strategia, kaupankäynti, sodankäynti juttu. Jos osaat saksaa. Mä en osaa valitettavasti. Joten se jäi mun osalta sit vähän niinku tällaiseksi lyhkäiseksi jutuksi. Mutta tällainen neljäs luukku. Kiitoksia paljon lahjoituksista ja... Mä en, joo. Katsotaan, mitä luukku vitonen tuo tullessaan. Toivottavasti ehkä jotain. Jotain vähän enemmän. Ymmärrettävää settiä. Mut joo. Ei mut oikein mukavaa joulun odotusta teille kaikille. Ja me nähdään seuraavan luukun parissa. Se on meikäläinen puolesta. Moi moi! Moi. Spinal Slayer Sound!